Jokainen päivä ei välttämättä ole hyvä, mutta jokaisessa päivässä on jotakin hyvää. No niin, täällä ollaan Hartsan maailmassa ja mulla on vieraana Elina Kanerva. Tervetuloa. Kiitos. Voin kertoa teille sinne Fuengirola ja Espanjan ihmisille, että miksi Elina on tässä mun kanssa, että meillä Hartsan maailmassa aina jollain tavalla vieraat liittyy aikaisempaan elämääni. Ja Elina liittyy sillä tavalla niin kuin oikeastaan, että tuossa 2-3 vuotta sitten ennen koronaa mä soitin Elinalle ja tehtiin pieni haastattelu, ihan testihaastattelu, kun ajateltiin alkaa tekemään sun kanssa jotain muotiohjelmaa ja sehän ei ole vieläkään poissuljettu. Ja samassa yhteydessä puhuttiin sitten sun edesmenneestä Ilkka Kanervasta, että hän olisi alkanut tekemään sellaista näistä omista ulkomaalaisista kontakteistaan niin kutsunut teidän mökille sinne saaristoon. Joo. Ja se olisi osattu sellaista hienoa ohjelmaa tekemään, mutta nämä jäi nyt kaikki tekemättä, kun Ilkka sun miehes kuoli. Kyllä, joo. Onko sitten huhtikuussa tulee 2 vuotta? Kyllä, huhtikuun 14. päivä tulee 2 vuotta. Ja mä huomaan, että onko sulla Ilkan sormus tuossa? On, että se on mulle tosi merkityksellinen, että mä aina pidän sitä siis joka päivä, joka hetki. Mä kannan tavallaan Ilkkaa lähellä mun sydäntä elämässä eteenpäin. Joo, hieno ajatus. Te olitte kumminkin 23 vuotta. 23 vuotta yhdessä. Joo, se on kyllä. jo pitkä aika kumminkin. On. Tuossa alussa kuultiin sun yksi voimabiisi. Mikä se oli tää kappale? Se on You Say, Lauren Daigle. Ja se on mulle hyvin merkityksellinen. Se on sellainen voimabiisi, että jos on vähän niin kuin alakuloinen tai tuntee, että on vähän niin kuin yksinäinen, niin tämä biisi kertoo siitä, että miten miten ihmisiä ylipäätään niin rakastetaan ja miten heille annetaan voimaa ja jatkaa sitä elämää. Nyt on ollut paljon surua mun elämässä. Isä kuoli 4 vuotta sitten, Ilkka kuoli vajaa 2 vuotta sitten, niin mä oon kokenut tämän biisin sellaiseksi voimabiisiksi. Puhutaan tähän alkuun nämä surulliset asiat pois ja yritetään sitten puhua positiivisia sen jälkeen, mutta elämähän on sellaista, on tragediaa ja hyviä positiivisiakin onneksi tulee, että jaksaa, mutta sulla itsellä on ollut myös vaikeuksia, sulla on ollut syöpää, 2 erilaista. Kyllä. Joo, mulla oli 2015 oli kohtusyöpä ja selvisin siltä onneksi leikkauksella. Ja 2018 oli tyvisolusyöpä, josta myös onneksi selvisin leikkauksella, mutta totta kai se on jättänyt semmoisen pelon, että kun käy tarkastuksissa, niin aina pelkää, että jos on vaikka uusinut, mutta kiitollinen saa olla, että ei ole ainakaan vielä. Se on myös mulla omakohtaista, tai siis ei ole omakohtaista, on perhekohtaista vaimoni rintasyövästä nyt on selvinnyt, mutta sehän jättää sitten sinne niin kumminkin sen ajatuksen, että entäs jos se tulee uudestaan. Ja kyllä. Se muuttaa tavallaan sen ihmisen elämän tuommoinen syöpä, vaikka siitä paranee siinä, eikö niin? Kyllä se muuttaa ja elämän arvot menee tavallaan niin kuin uusiksi. Se kuulostaa ehkä kliseeltäkin, että ihmiset sanoo, kun tulee vaikeuksia, mutta kyllä se oikeasti näin on. Että osaa arvostaa asioita eri tavalla ja pieniä asioita. Näkee iloa tosi pienistä. Vaikka siitä, että on kaunis päivä, pääsee kävelylenkille, voi nauttia siitä ulkoilmasta, niin sitä ei samalla tavalla arvostanut aikaisemmin, mutta nyt osaa sitäkin arvostaa. Joo, ja sitten tuossa on se, mitä mä tuossa Katjan kanssa, vaimoni kanssa, että itse olin sairaalassa, niin ei se tuntunut yhtään niin pahalta, mutta kun sä oot siinä vieressä, katsot sitä sun rakasta, että kun hänellä on se vaiva, niin kuin varmaan sulla Ilkan kanssa oli loppuaika kanssa sellaista aika mahdotonta. On se kieltämättä, että kun katsoo sen läheisen niin kuin tavallaan taistelua sitä sairautta vastaan, niin kyllä se kieltämättä on tosi kova paikka. Mä myös hirmu paljon niin kuin opiskelin siitä sairaudesta ja mitä erilaisia hoitomuotoja, mitä kokeellisia hoitomuotoja on, että mitä voidaan kokeilla. Ja olin tosi tiiviisti mukana siinä
tuin Ilkkaa siinä sairaudessa, että mehän tavallaan niin kuin sairastettiin kahdestaan sitä, että kun hän ei halunnut julkisuuteen sitä kertoa, mutta mä toivon, että myös mun oma kohtaisesta kokemuksesta, niin mä olisin oikein voinut häntä tukea. Se on kyllä hienoa, että on toinen, ja kun mä ajattelen monesti sitten, että yksinäiset ihmiset, niin heillä ei ole ketään oikein, jos ei ole ketään läheisiä. Niin. Se on kyllä varmasti aika kova paikka, jos sä oot ihan yksinä, että sä et voi niin kuin tukeutua kenenkään läheiseen siinä sairauden kanssa tai sairauden edetessä, niin osaan vaan kuvitella, miten toivotonta. Niin, nimenomaan. Joo. Sähän oot, eikö sä ole nuorempana ollut, oot sä ollut vanhusten ja nuorten kanssa tekemisissä? Mä olin itse asiassa kodinhoitajana tai kodin avustajana vanhuksille. Joo. Ja mä olin tosi nuori, mutta kuuntelin paljon moni vanhus oli yksinäinen, mä kuuntelin paljon heidän kertomuksia. Monet halusivat vaan ihan juttuseuraa. Mä olin ainut ihminen tavallaan, jota he kohtas päivisin ja sitä kautta on oppinut ymmärtämään sitä ihmisten elämää, niin kuin vanhempienkin ihmisten elämää eri tavalla. Oletko sä ollut nyt miten sitten mukana tämmöisissä jossain vanhus- tai nuorisojutuissa? Tällä hetkellä en itse asiassa ole. Että mulla on valitettavasti, haluaisin olla, mutta mun oma työ on nyt niin kiireinen, että mä en ole ehtinyt sitä nyt tekemään, mutta toivon, että tulevaisuudessa ehkä. No mitäs mieltä sä oot Helsingistä nyt, kun sä asut täällä? Mä tykkään Helsingistä tosi paljon. Mä viihdyn täällä tosi hyvin. Mun tytär asuu täällä ja me ollaan paljon tekemisissä ja tää on mun mielestä ihana paikka. Niin Joskaan Turkua unohtamatta. Niin, no sehän on varmaan sun sydämessäsi kanssa. Se on aina, kyllä. Joo, mutta te käytte kuulemma kuntosalilla tyttärin kanssa. Joo, me käydään niinku viikonloppuisin usein hänen kanssaan, mutta sitten arkisin treenataan omilla saleillamme, mutta se on ollut mulle kans tosi iso henkireikä, että ajatukset saa ihan muuhun ja keskittyy siihen treenaamiseen siellä salilla, niin se on ollut mulle tosi tärkeää, että mä oon nyt aktiivisesti treenannut vuoden verran, että mun tytär alun perin niin vuoden alusta tammikuussa patisti mut oikeastaan sinne salille ja mä jäin siihen ihan koukkuun, että mä treenaan 4 kertaa viikossa ja viihdyn, tai siis se tekee mulle tosi hyvää. Mulla on vähän semmoinen tunne susta, kun sä oot härkä horoskoopiltasi, että sä oot tosi kova suorittaja myös ja tekemään, niin et sä vaan liikaa käy siellä salilla. No itse asiassa hyvä kun sanoit ton, koska kyllä mä kävin liikaa, että mulla oli meni se vähän silleen överiksi ja sitten mä huomasin, kun ohjaajatkin rupesi vähän sanomaan mulle siihen suuntaan, että mä oon vähän liikaa täällä. Mutta nyt mä oon vähän yrittänyt personal trainerin avulla kohtuullistaa sitä ja tää tuntuu itse asiassa nyt paremmalta, mutta kyllä mä oon sellainen suorittaja ja kaikki tarvii tehdä just niin, kyllä. Me aikanaan tuossa vaimon kanssa käytiin tuossa kanssa yhdellä kuntosalilla tuossa Töölössä ja meillä meni aika överiksi silleen, että me vedettiin 2 tai 3 tämmöistä ryhmäliikuntaa putkeen. Oliko sulla tämmöisiä taipumuksia? Mulla on sellainen, että mä oon tehnyt 2 kovaa treeniä, kaksi kardiotreeniä putkeen ja sitten mä oon mennyt vielä salin puolelle. Että kyllä mullakin oli vähän tällaisia, että viikkoon tuli 10 treenit, koska 5 kertaa viikossa ja 2 treenit peräkkäin, niin se oli aika kova tahti. Että nyt mulla on 4 päivää viikossa treenit ja yhtenä päivänä on sitten 2, eli siitä tulee 5 treeniä viikossa. Joo, mekin käytiin myös näissä venyttelyjumpissa ja tälleen pyrittiin olemaan monipuolisesti. Mutta mullapas kävi sitten, oltiinko me 3 vuotta vedettiin 4-5 kertaa viikossa, joskus 6 kertaa ja sitten tosiaan monta jumppaa peräkkäin samana päivänä. Ja repes pohjas siellä kesken jonkun tämmöisen. Siinähän sitten loppui se tavallaan, että vaikka olen rapuhoroskoopilta, niin mutta aina johonkin minäkin aina innostun. Niin, kyllä. Ja sit alan tekemään. Mä oon vähän semmonen, että mun pitää tykätä jostain. Sitten mä teen aika paljon kaikki nämä tämmöiset kuvaamiset ja nää, niin ei malta eläkkeelläkään olla tekemättä. Nämä on niin hienoja juttuja tavata ihmisiä, niin kuin suakin Elina tässä. Samoin, kiitos. Mukava tavata. Nyt semmoisen mä tuossa kanssa jostain katsoin, että Ilkalla oli teillä kotona sun tyttäresi ja sinä niin tämmönen lempinimi kuin Kukka. Kyllä. No kerros nyt Kukan tarina.
Joo, Kukan tarina on sellainen, että me alettiin Ilkan kanssa seurustella, kun mun tytär oli 5-vuotias ja hän ei yhtään pitänyt siitä, että mä seurustelen julkisuudessa olevan henkilön kanssa. Ja jos me mentiin esimerkiksi kaupungille ja mä siellä sanoin, että Ilkka on tulossa meille tänään, niin hän aina näytti, että äiti hiljaa. Ja sitten hän keksisi, että kun se on kanerva, niin se on kukka. Että kukaan ei sitten, jos mä puhun kukasta, niin kukaan ei ymmärrä eikä osaa yhdistää sitä Ilkka-kanervaan. Ai niin, että se sukunimi Kanerva, niin siitä joo, sitten... Joo, hän ajatteli, että kun kanerva on niin kuin kukka hänen mielestään, niin, niin sit se on tämmöinen salasana. Joo, se on tavallaan salasana. Ja sitten tämä kukka pysyi sitten ihan Ilkan kuolemaan saakka, että puolin ja toisin. Ilkka sanoi itseään hänelle kukaksi ja Marian sanoi häntä kukaksi. Että se pysyi ihan kuolemaan saakka tämä. Että... Olipas ihana. Joo. Te olette myös ilmeisesti aikamoisia koiraystäviä tai eläinystäviä yleensä. Eikö teillä ollut joku labradori tai joku? Meillä oli kultainen noutaja. Kultainen noutaja. Joo, ja siinäkin liittyy sellainen tarina, että me otettiin, mun tytär vuoden verran pyysi koiraa ja mä sitten vastustin sitä. Mutta sitten mun sisaruksetkin, 2 nuorimmaista, sisko ja veli, tuli siihen mukaan, että täytyy ottaa koira. Ja me sitten lähdettiin, mä soittelin ympäriinsä, että olisiko jossain vapaana kultaista noutajaa ja lähdettiin Tampereelta sitä hakemaan ja tai siis sillä tavalla, että Ilkka ei tiennyt tästä asiasta mitään. Se oli salaa. Se oli salaa. Ja sitten tultiin kotiin koiran kanssa ja Ilkka tulee meille ja oli aika hämmästynyt, kun tuli pieni semmoinen karvapallura häntä vastaan. Joo, ja sitten hän sanoi mulle, että hän on nyt kyllä pettynyt, että sä et ole informoinut häntä yhtään ja meillä on kuitenkin niin kuin siis yhteinen elämä. Ai niin, hän vähän niin kuin joo, hän oli vähän niin kuin pahoilla, että mä en ole informoinut ja hän sanoi, että hän ei ota mitään vastuuta tästä koirasta, että se on sitten niin kuin sun ja Mariamin vastuulla. Ja mä sanoin, että joo, että ihan ymmärrettävää, mutta ei kestänyt kuin hetki. Suli sydän. Suli sydän ja Nuuttihan oli hänen mukanaan ihan joka paikassa, mihin hän vaan pystyi Nuutin ottamaan. Joo, mä muistan, kun puhuttiin noissa urheilukisoissa 20-30 vuotta niin kuin Ilkan kanssa aina. Hän niin kuin muisti mut ja niin kuin aina sillä oli aikaa mulle puhua. Niin kuin muutamia heitettiin, että mitäs kuuluu ja mitäs Nuutti voi ja tällaisia. Ja just tällaista huomasin, että todella niin kuin minäkin tykkään ja rakastan koiria ihan yli kaiken. Ja meillähän oli vähän sama juttu tuossa nykyisessä meidän lainakuningattaressa, joka nyt on 15 vuotta, niin joka on täällä Hartsa Movieskin mukana siellä aina. Se yleensä lötköttelee, kun ikäisen verran, niin se ei jaksa enää kauhean aktiivinen olla, mutta kyllä se aina välillä vähän innostuu. Niin vaimo ja tytär, kun meillä on ollut villakoiria monet kerrat, niin mulla suruttaa ne, kun se kuolee. Se on ihan hirveä asia. Kyllä. Niin mä sitten sanoin vaimolle ja tyttärelle, että ei nyt oteta enää, mä en kestä näitä kuolemia. Tiedätkö, että ne on jotenkin vielä voimakkaampia, kun ne on niin susta riippuvaisia ja kaikkea. Kyllä. No ei mitään, se kävi just samalla lailla. Sitten mä tuun kotiin jossain, niin sieltä taapertaa sellainen pikkupallo, tiedätkö, kohti. Niin no eihän mulla meni vissiin 2 minuuttia, kun mulla suli sydän. Se on totta. Enkä ollut yhtään pahoillaan, mutta... Niin, ne on ihania ne koirat. Mutta se on nyt sitten 15 vuotta ollut meillä ja onhan siinä tekemistä ja sehän on ikuinen pikkulapsi. Niin kyllä. Ja aina pitää miettiä asiat ja tulla tiettyjä. Ne on aika säännöllisiä halu olla. On, ja tähän liittyy itse asiassa semmoinenkin, kun me harvoin itse asiassa Ilkan kanssa riideltiin, mutta meille tuli kerran semmoinen vähän isompi riita. Ja mä sitten sanoin Ilkalle tavoistani poiketen, että nyt mä lähden vähän ulos tuulettumaan, että mun tarvii vähän nyt haukata happea. Mä sanoin, että no niin Nuutti, menin eteiseen ja sanoin, että no niin Nuutti, että nyt mennään. Ilkka tulee kiireen vilkkaa eteiseen, hän tarraa Nuuttia silleen mahan alta näin ympäri kiinni ja sanoi, että sinä voit mennä, mutta Nuutti jää tähän. Okay. Ja sitten se tavallaan, niin kuin mä sanoinkin hänelle, että ai minä saan mennä, mutta Nuutti jää tähän, niin sitten se tavallaan niin kuin laukesi se riita siihen, tiedätkö, että mä rupesin sitten loppupeleissä... Sä arvottamaan sinua ja Nuuttia, että kumpi niin tässä on niin kuin se ykkönen. Kyllä, niin sitten mä tavallaan rupesin nauramaan, että okei, että joo, mutta siis Nuutti oli hänelle todella tärkeä ja me kyllä se keskusteltiin sitten Nuutin kuoleman jälkeen, että jos otetaan vielä, Nuuttihan eli 12-vuotiaaksi. Mutta Ilkka sanoi myös mulle, että se
Nuutin lopettaminen oli niin kova paikka, että hän ei halua sitä kokea enää uudelleen. Ja ihan hyvä sitten loppupeleissä, ettei otettukaan sitä. Niin, sitten, joo. Kyllä. Mitä muuta sä ehdit nyt tekemään nykyisin, sit, kun sulla on tuo vakituinen työ ja onko sulla myös viikonloppuisin töitä? Vai? Ei, mulla on viikonloput vapaat. Sitten on tää kuntosali nyt. Sä oot aika paljon menossa tässä ollut viime aikana, kun me yritettiin sopia tätä, niin oli niinku, sä olit täällä ja siellä. Onko se niinku tietoisesti niinku nyt liikut ja meet tän Ilkan oikeastaan joo, että mä oon ollut semmoinen ihminen, että mä oon viihdyn hirmu paljon kotona, että mä en ole ollut mikään kova menijä, mutta tällaisessa tilanteessa, kun mä oon yksin, niin mä haluan niin kuin olla ihmisten ilmoilla, että tosissaan se kuntosaliharrastus tuli todella hyvään saumaan sillä tavalla, että mä töiden jälkeen lähden salille tekemään jotain positiivista, terveellistä. Ja sitten mä myös tapaan ihmisiä ja käyn erilaisissa tilaisuuksissa. Ja mä oon ollut aikaisemmin aika arka menemään, mutta nyt Ilkka on saanut kuolemansa jälkeen tosi hienoja huomionosoituksia ja mua on sitten leskenä pyydetty näitä vastaanottamaan ja ne on tuntunut ensiksi tosi siis ylitse tai niin vaikealta. Joo, kyllä. Ja mutta sitten kun mä oon mennyt siihen, lupautunut ja on huomannut, että mä pystyin siihen, niin se on tavallaan rohkaissut mua sillä tavalla, että mä oon niinku pystynyt asioihin, mitä mä ennen jännitin tosi paljon ja ajattelin, että mä en ikin maailmassa pystyisi pitämään jotain kiitospuhetta suurelle yleisölle tai vastaavaa, mutta mä oon pystynyt siihen ja se on mun mielestä ollut uutta mulle ja mä koen sen erittäin positiivisena. Sä oot huomattavasti aikaisemmin rohkaistunut kuin minä. Mä rohkaistun vastaussa lähempänä 60. Mä oon nähnyt susta koko tämän ajan, kun te olette Ilkan kanssa ollut tuossa ja sitten myös aikaisemmin, kun sä oot valokuvamalleen ollut, niin sen niinku tavallaan sun ujouden ja semmoisen niinku epävarmuuden. Ja sitten moni vaan niinku lehdet sanoo, että sä oot semmoinen kylmä ja etäinen. Ja mä oon ollut koko aika vastaan, et todellakaan oo, että sä oot vaan sit totta kai kun tommonen Ilkka, joka on kaikkien tuttu, on siinä. Sit se on helppo sun ollut tukeutua siihen, että puhu sinä, niin mä oon tässä vieressä tyyliin. Joo, ja mä teinkin niin, että kun Ilkka, ihmiset Turussakin, kun oltiin aina viikonloppuisin Turussa, niin hän tunnisti totta kai Ilkan. Niin ihmiset, kun tuli Ilkalle juttelemaan, niin mä otin sitten silleen aina niin kuin 10-20 askelta eteenpäin. Nyt mennään jo niin sä et ollut tilanteessa mukana. Niin, että mä en lähinnä niin kuin sen takia, että mä en halua, niin kuin, että mä jännitin, että jos joku ihminen tuntematon tulee mulle sanoa jotain, koska Ilkalla oli sana hallussa. Hänellä oli aina niin kuin positiivinen letkoutus ihmisille, mutta mä en ollut sitten taas sellainen, mä olin ujo ja arka. Ja mä ajattelin, että mä en halua niin kuin joutua sellaiseen tilanteeseen, että mä en oikein keksi enkä tiedä mitä sanoa. Ja Ilkka sanoi, että ihmiset saa musta etäisen, ylpeän kuvan. Joo, ja se ei todellakaan ollut niin, että mä en ollut ylpeä missään nimessä, mutta se oli vaan sitä ujoutta ja arkuutta. Mä näin sen sisään niin kuin tavallaan teidän tilanteessa, kun mä olin aikanaan, mä kertonut tuossa aikaisemminkin, muistaakseni olisi Päivis Turkordin Hartsan maailmassa, että olin urheilija, oli aika Suomen parhaita korkeushyppyjä tuossa 17-vuotiaana ja sitten mun isä oli puhelias ja mä aina sanoin isälle, kerro sä musta, kun ne kysyy, että miten mun niin joku juttu, että miten sulla on mennyt. Hei, kerro sä, kun sä tiedät, jos niin sä oot niin hyvä puhumaan. Mä olin sitä aina hiljaa siinä vieressä ja nyt on tosiaan huomannut, että musta on tullut tämmönen lörppö vähän, ainakin vaimo sanoi, että höpöttelet koko aika kaikkea, että kai musta tullut isä sit nyt tässä vanhemmiten. Että niinpä, joo. Eikä enää jännitä oikeastaan mikään. Joo. Tosin siinä myös on taustalla nämä sairaudet, mitä tuossa 60 on, niin silloin kyllä tuli aika suuri muutos mun elämään kaikessa. Että niinku, ei ole enää niinku väliä, mitä muuta ajattelee. Niin, kyllä. Rupesin pukeutumaan värikkäästi ja yritin suakin saada värikkääksi, mutta nyt ei vielä ihan onnistu. Mutta kyllä toi musta sulle sopii myös tosi kauniisti. Niin, mä olen vähän sellainen, että mulla ei ole oikein värikkäitä vaatteita kaapissa. Että arkisin mä käytän joko luonnonvalkoista, valkoista tai mustaa. Että mä oon vähän niin kuin sillä tavoin väritön ihminen. No, ja vaimo on samanlainen kanssa. Meiltä löytyy musta ja mä aina taas joku uusi musta pusero tulee. Ja mä ajattelin, että eikö se joku väriä välillä, mutta mä ymmärrän teitä. Ja
Sä oot muutenkin tuon muodin kanssa ilmeisesti ollut aika paljon tekemisissä, niin kun sun on ollut näitä itsenäisyyspäivä juhlavaatteita, mekkoja vaikka kuinka paljon, kuinka monta kertaa sä oot käynyt? Mä oon ollut 20 kertaa. Aattelen, mä oon ollut vaan 16 kertaa, mutta sä oot ollut aina Ilkan kanssa kutsuttuna, mutta mä oon ollut töissä 16 kertaa Linnanjuhlassa. Voitit mut siinä. Niin. 1-0 sulla. Katsotaan mikä seuraava sitten. Joo. Niin mitäs kattelitko nyt Linnanjuhlia? Joo, katoin kyllä, että mun tytär oli mun luona ja katsottiin Linnanjuhlia. Se on upea juhla, hieno juhla ja olin kiitollinen, että saatiin olla siellä mukana ja sain kokea sen, mutta nyt se aika on multa takana päin. Niin, se on sama kuin mulla kanssa, että se on koettu. Kyllä, se on koettu ja nyt on mun aika katsoa sit television välityksellä, mutta ehdottomasti katson aina. No varmaan katselit näitä naisten pukuja, niin mikä oli sun suosikki? Kyllä mä pidin Krista Kososen ja Sanna Marinin puvuista erityisen paljon. Joo. Molemmissa oli kaunis leikkaus ja upea väri ja sopi kantajalleen todella hyvin. Sulla on kanssa ollut tosi kauniita. Sä oot aina ollut siellä ihan kärkikymmenikössä, kun niitä on valittu parhaimpia pukuja ja kantajia, niin sä oot ollut siellä niin varmaan 20 kertaa siellä parhain. Vai onko tullut yhtään floppia? Ehkä silloin alkuaikoina mulle tuli, että mulla oli muutamat puvut, vähän niin kuin haki sitä omaa paikkaansa tai omaa sitä niin kuin tyyliään, niin oli muutamat vähän semmoisia hääpukumaisia ehkä, että niitä mä en enää laittaisi. Mutta sitten kun se oma tyyli alkoi löytyä, niin sitten mä oon kyllä pitänyt, että erityisesti Stella McCartneyn keltainen puku oli mun suosikki. Mä katoin sitä, se on aivan loistava. Joo, ja Linnanjuhlissa mä halusin käyttää värejä. Et siellä mulla on ollut niinku oranssia, vihreät ja keltaista, että se on ollut sellainen, se mun mielestä sopii sinne ja se erottuu kivalla tavalla. Hartsahan on kanssa ollut tässä niinku koulussa koko 40 vuotta tässä vaimon kanssa ja tytärkin on vaatturimestaria ja ompelijamestaria, että mä oon saanut kyllä sieltä niinku oppia näistä ja kyllä osaan katsoa ihan näin niinku miehenäkin näitä vaatteita ihan toisella silmällä, että aika samoissa on, että Krista Kosonen oli munkin mielestä yksi parhaista. Marini ei ihan natsannut muuhun. Se oli kauniisti tehty, mutta se värit ei niinku ollut mun mielestä. Okei, joo. Mutta on siellä on laidasta laitaa. Onhan se niinku tavallaan hieno. Mitäs tykkäsit Kääriän asusta? No mun mielestä se Kääriän asu oli myös niin kuin hänen tyylinen ja sillä tavalla aika upea, että siinä oli löydetty just niin kuin hänelle sopiva asu ja mä arvostan Teemu Muurimäkeä tosi paljon ja hän on tehnyt, mullakin on joskus ollut vuosi sitten yksi Muurimäen puku ja pidin siitä myös tosi paljon, mutta Teemu osaa tehdä juuri hän on hyvä suunnittelija. Kyllä, hän on äärimmäisen hyvä suunnittelija. Kyllä. Tuollakin oli monta hänen pukua. Vaimo tiesi ne, niin ketkä oli Muurimäen, kun eihän se kaikkea ehtinyt siellä kertoakaan sitten tämä toimittaja. Ei, sitten. joo kyllä. Sami Sykkökö siellä nyt oli taas? Ilmeisesti oli Sami Sykkö, joo. No mikä sellainen sun lapsuus on ollut? Minkälaisen peruskiven sun vanhemmat on sulle rakentanut? No, mulla on ollut tosi turvallinen ympäristö kasvaa, että meitä oli 5, mulla on 2 nuorempaa siskoa ja sitten mulla on nuorempi veli ja sitten on vanhempi veli, että mä oon niinku toiseksi vanhin. Ja meitä on kasvatettu sellaisella niin kuin rakkaudella ja luottamuksella. Tarkoitan sitä, että voi niin kuin aina vanhempiin luottaa, tuli eteen mitä tahansa, niin aina voi tukeutua vanhempiin. Ja mä oon itse asiassa tukeutunut tosi paljon vanhemmallakin iällä. Et kun mä esimerkiksi sairastuin 2015, niin mä halusin olla jopa pari yötä mun vanhempien luona. Et se oli mulle niinku tosi tärkeää. Ilkka oli Helsingissä toki, että en tarkoita sitä, että menisin vanhempien luona, mutta olin heidän luona. Että meillä on ollut semmoinen turvallinen, rakastava henki siellä kotona. Mulla on ihan samanlainen ollut kanssa, että mulla on niinku tosi, äiti on ollut ehkä ylihuolehtivainen, mutta ei se niinku huono asia tietysti ole, että asuin tuolla Kalliossa tuolla niinku ihan pahimmilla seuduilla silloin 70-luvulla ja
siellä oli urheilujengi ja rikollisjengi sitten niinku kovasti houkutteli, mutta äiti oli niin tarkkana, niin se katsoi, että sä et sinne mene. Ja sitten niin meni sinne urheilujengiin. Ja kyllähän se on hirveän tärkeää, että vanhemmat välittää. Tuntuu välillä, että lapset saa niinku mennä siellä ihan omin nokkinen monesti. Että onko nyt niinku tavallaan semmoinen tietynlainen kasvatus, lasten kasvatus kotona muuttunut jotenkin? Tai onko nämä, mitä mieltä sä oot? Niin siis on se tietenkin, kun näkee joskus niin tuollaisia ihan nuoria, jotain 13-14-vuotiaita ja he oikeasti voi polttaa tupakkaa ja jopa juoda jotain olutta tai jotain, niin se tuntuu aika niin kuin, kurjalta. Et heillä on elämä, heillä on kuitenkin niin kuin koulu meneillään ja heillä on elämä alussa. Ja sitten on niin kuin joutunut tällaiselle tielle, niin se ei tunnu kyllä hyvälle. Joo, mä en tiedä mikä se on se hyvä asia niin kuin ihmiselle tai miehelle tai naiselle, että kun alkaa kokemaan 12-13-vuotiaana kaiken siinä niin kuin 5 vuodessa, vaiko silleen pikkuhiljaa, että se kotikasvatus pitää sua vähän siellä kotona ja sit kun sä oot aikuistunut 18-vuotiaana, niin sit sä oot omillaan ja sit sä alat niin kuin tavallaan omia siipiäs käyttämään, että mulla on ollut vähän sellainen, että en mä kaikkea kokenut todellakaan silloin vielä, että sit vähän valvottiin ja sitten kun 18, niin sit pääsi niinku vähän riahantumaan muutamaksi vuodeksi, niinhän käy varmaan kaikille joku aika, mutta sitten sieltä tullaan niinku alas sitten, että kumpi on parempi, vaikea sanoa. Niinpä. Et kun tuntuu vaan siltä, että jos sä heti tuossa 13-20-vuotiaana koet kaiken, niin mitä sulla on enää elämässä koettavaa? Kyllä. Kyllä mä ainakin kannustan siihen, että silloin nuorena koululaisena, että olisi niin kuin terveet elämäntavat sillä tavalla, että olisi vaikka erilaista kerhotoimintaa, liikuntaa esimerkiksi ja sitä kautta löytää niitä saman kaltaisia nuoria kuin se, että sulla olisi sit sellaiset elämäntavat, että tosissaan joisit tai polttaisit tai muuta, niin se ei ole mun mielestä millään tavalla niin kuin toivottavaa. Ei todellakaan ole, joo. Mä oon tässä oikeastaan, voin sanoa, että mä oon jollain tapaa tullut uskoa tässä viimeisten vuosien aikana. Oon mä aina uskonut Jumalaa ja on ollut evolut, mutta en mä ole silleen kirkon toiminnassa mukana, mutta nyt mä oon käynyt tuolla Mikael Agrikolan kirkossa Tuomasmessussa ja jotenkin se on aika mukava tapahtuma. Niin miten sulla ootko sä uskossa? On. Mä oon itse asiassa esikoislestadiolaisesta kodista. Että mut on kasvatettu niin kuin... Eli missä sä oot sen lapsuutesi asunut? Turussa. Ai siellä on ollut? Mä oon joo, kyllä. Niin mä oon saanut niin kuin kristillisen kasvatuksen. Että se oli meillä suuressa niin kuin merkityksessä totta kai kotona. Ja se on myös niin kuin antanut mulle tosi vahvat eväät elämään. On saanut, mä oon kiitollinen siitä mun vanhemmille, että mä oon saanut niin kuin hyvät arvot ja kunnioitan niitä. Ja itsekin uskon vahvasti Jumalaan ja mä uskon, että kun mun aika täältä on lähteä, niin mä näen Ilkan ja isän vielä. Että se on mulle niin kuin... Niin sä ajattelet näin? Mä ajattelen näin, joo, mulla on vähän sama juttu kanssa ja mullahan kävi erilaisia asioita, kun isä esimerkiksi kuoli, niin hän tuli jossain muodoissa niin kuin ilmoittamaan erilaisia. Mun äiti on ollut vähän semmoinen selvänäkijä tyyppi. Ja mä oon jotain saanut sieltä vähän sellaista, että mä ihmisistä vähän tunnen he nopeasti kasvoista, onko ne oikealla asialla vai ei. Niin kuin jotain tällaisia on jäänyt, mutta en mä mitään näe niin kuin unia, en ennakkoa tulevaisuudesta, mitään sellaista en näe. Mutta se on jännä juttu, että tuommoinen tietynlainen herkkyys. Ja kyllä mä sitä kautta uskon siihen kanssa, että on jotain elämää ja voi niin kuin nähdä siellä ylhäällä. Kyllä, mä uskon ainakin, että meillä on niin kuin elämää tämän elämän jälkeen sillä tavalla, että me voidaan nähdä ne omat läheiset. Ja se tavallaan niin kuin antaa voimaa myös niin kuin jatkaa sitä elämää, koska kyllähän mulla on niin kuin tosi iso ikävä Ilkkaa vieläkin, että mä ikävöin häntä paljon. Mutta se antaa kuitenkin lohtua siihen, että mä koen, tai ajattelen, että mä näen hänet vielä. Onko sun tuon sormuksen kanssa, joka on Ilkan hääsormus, niin
onko sillä joku semmoinen, että otatko sä siitä kiinni, kun sä ajattelet sitä, vai onko se roikkuuko se tuossa kaulassa niin pidät? Ei, kyllä mä oon ottanut itse asiassa tästä sormuksesta ihan niin kuin kiinni ja mietin Ilkkaa. Tää on niin kuin, mä koen, se että... johtaa. Niin, tää on jotenkin Johdin mulle johonkin. tosi tärkeää, että mä koen, että mä oon niin kuin, Ilkka on mun lähellä koko aika ja hän pitää musta huolta, vaikka hän ei fyysisesti täällä olekaan. Hän antaa sulle voimia ja niin kuin huolehtii tavallaan sieltä kautta ja katsoo vähän sun perään. Kyllä, joo. Se antaa sulle vahvuutta. Joo, se antaa vahvuutta ja mä koen, että hän on niin kuin mun kanssa täällä lähellä, vaikka ei fyysisesti olekaan. Joo. No hieno, kun tämmöisiä pystyy ajattelemaan, se on kyllä hyvä juttu. Mites toi Myrskyluodon Maija on sun tää niinku loppuun semmonen kappale, niin onko sillä Myrskyluodon Maijalla joku tarina tässä biisissä? Joo, se oli mulle ja Ilkalle sellainen tosi merkityksellinen kappale ja sitten oli Linnanjuhlat Tampere-talolla poikkeuksellisesti ja oli vähän ikäviä juttuja sit ennen sitä. Ja näitä lehtikojuja. Näitä lehtijuttuja ja mulle sitten jopa soiteltiin, että ootko menossa oikeasti Linnanjuhliin ja mä vähän olin sitä mieltä, että ehkä en haluakaan mennä ja Ilkka sitten sai mut suostuteltua ja kannusti kovasti, että mennään vaan sinne. Ja siellä sitten esitettiin, siellä oli itsenäisyyspäiväkonsertti ja siellä esitettiin tämä Myrskyluodon Maija ja Ilkka sitten katsoi mua ja otti mua kädestä kiinni ja molemmat tiesi, ja mä tiesin minkä tähden hän teki niin, koska oli näitä ikäviä juttuja, niin hän halusi tavallaan niin kuin osoittaa sillä, että yhdessä me ollaan vahvoja ja yhdessä me pärjätään. Ja tämä Myrskyluodon Maija, aina kun mä kuulen sen, niin mulla tulee tämä hetki mieleen, mikä oli meille molemmille tärkeä. No tuosta nyt vähän liipattiin nyt sinne tekstiviestikohuihin, ja sen verran voin sanoa, että oli aika kohtuuton, kun erotettiin ulkoministerin virasta tämän takia, että kun hän teki työnsä hyvin ja se ei liittynyt tähän työntekoon mitään. Että ootko mitä mieltä asiasta? Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että se oli väärin Ilkkaa kohtaan. En puolusta hänen tekoaan, sitä en tarkoita, mutta hän ei ollut työssä tehnyt virhettä. Hän hoiti työnsä moitteettomasti ja tämä oli hänen yksityiselämää. Mä ymmärrän, jos hän olisi työssä tehnyt virheen, mutta sitä hän ei ollut tehnyt. Ja sen tähden mä koen, että tämä kaikki ajojahti, joka siitä sitten lähti, niin oli täysin kohtuuton Ilkkaa kohtaan. Ja mun mielestä niin se erottaminen oli väärin. Joo, siitä on varmaan moni samaa mieltä. Ja tätä kohuahan on nyt jatkunut näin nykyisellään samalla lailla miehiä tässä paljastuu. Ja mitä mieltä sä oot tästä tämmöisestä? Sehän on aika, tietysti jos tekee väärin, täytyyhän se niinku tavallaan, mutta sitten taas ihmisillä on perheitä ja pieniä lapsia. Ja Mä oon sitä mieltä, että yhtään puolustamatta sitä itse tekoa, niin mä oon sitä mieltä, että mun mielestä se raja täytyy jossain kohtaan tulla vastaan, niin kun, että sitä ihmistä ei voi julkisesti riepottaa mielin määrin. Hän on kuitenkin tunteva ihminen, hänellä on, niin kuin sanoit, hänellä on läheiset, oma perhe, niin sehän on niin kun, siis todella kauheata näyttäytyä ihmisten ilmoilla, mennä enää niin kuin yhtään mihinkään. Et mä oon itse läheltä kokenut, että millaista se on. Ja itse vaikka sanoinkin jo, että en puolusta Ilkan tekoa, mutta en mä olisi pystynyt jättää Ilkkaa yksin sen kaiken riepotuksen niin vielä sitten olisi jättänyt, niin siinä olisi ollut kaikki niin kuin menetetty. Niin, että mun mielestä se, että jos ihminen itse sanoo, että hän on tehnyt väärin, hän myöntää sen, hän hakee tähän apua, niin mun mielestä sen pitäisi riittää. Et sit mun mielestä hänen annetaan sitten toipua rauhassa ja hakea sitä, käydä siellä terapiassa ja elää sitä omaa elämää, mutta ei niin, että silti se sitten vaan jatkuu ja jatkuu. Että se on mun mielestä kohtuutonta. Vielä ennen kuin kuunnellaan toi Myrskyluodon Maija, niin tämä on tämmöinen extempore-kysymys sulle, että onko teillä mitään hassuja juttuja käynyt elämässä tavallaan, kun te olette kumminkin aika paljon mennyt, niin semmoisia, jotka olisi niin hauskoja juttuja, että jotain on vähän mokattu tai jotain. Tuleeko yhtään mieleen sellaista?
Ää, no ei oikeastaan, mä en tiedä, tämä ei ehkä Ilkan kannalta ollut hauska, mutta mua on joskus niin kuin luultu silloin alkuaikoina, oltiin Ilkan kanssa yhdessä tilaisuudessa, niin sitten tultiin tervehtimään meitä ja tämä henkilö sitten sanoi, että on hauska tutustua myös sinun tyttäreen. Tämä ei ollut Ilkan mielestä todellakaan hauskaa, mutta mun mielestä se oli aika huvittavaa, mutta se oli silloin alkuaikoina, että ei tietenkään nyt sitten enää sen jälkeen. Mutta sun itsellesi ei ole mitään sattunut sellaista, voi ei, että tämän mä voisin nyt kertoa ehkä. Ei oikeastaan. Sä oot hyvin silleen niin kuin tyynesti käyttäydyt, sä et ole semmoinen koheltaja. En. Et mä oon aina semmoinen aika niinku semmoinen hillitty ja harkitsen aika tarkkaan, niin mulla ei ehkä ole sit sellaista ollut. Joo, niin silloin ei tapahdu oikeastaan niin suuria asioita. Kyllä. Hei, kiitos Elina paljon, että tulit tänne Hartsan maailmaan. Kiitos kun kutsuis, oli mukava olla vieraana. Ja me varmaan tässä jatketaan sun kanssa jotain, suunnitellaan jotain hyviä ohjelmia. Olisiko sulla heittää nyt heti, että minkälaisen ohjelman sä haluaisit mun kanssa tehdä niin tavallaan, mitä alettaisiin suunnittelemaan? No, mitä se käsittelisi? No siis ihan niin kuin elämää niin kuin itsessään, mutta myös jotain, niin kuin sanoitkin tuossa, niin jotain niin kuin muodin kanssa tekemisissä olemista tai jotain vastaavaa, niin se on mulle niin kuin semmoinen, mistä mä tosi paljon pidän. Hyvä. Ja kuullaan varmaan yksi aforismi sulta vielä sitten tähän loppuun sitten kohta lopputekstien jälkeen. Kiitos katselijat, kun katselitte tätä Hartsan maailmassa. Täällä oli Elina Kanerva mulla vieressä. Kiitos paljon ja terveisiä sinne kaikille. Vain kiitollinen ihminen voi olla onnellinen.